Morjes, olen Hietalan Marko, nuohouspalvelu Hietala Oyn yrittäjä, perustajajäsen. Olen ollut yrittäjänä 3,5 vuotta noin ja nuohousalan yritys, eli nuohouksia tehdään, ilmanvaihtokanavien puhdistuksia, hormien putkituksia, ilmanvaihtojen säätöjä ja mittauksia, naakanpesän poistoja ynnä muuta alaan liittyvää. Monipuolista työtä, missä varmasti mielenkiintoista olisi asiakkaiden ja katsojien seurata, että mitä me oikein tehdään. Ja nyt viime loppuvuodesta tuli mulle pari yrittäjäkumppania, pitkään kanssa alalla toiminut Ylläsjärven Tanja, nuohoojamestari. Ja ensimmäistä päästä näitä naisnuohoojamestareita. Ja hänen puolisonsa Ylläsjärven Tarmo, joka nyt sitten opiskelee oppisopimuksella nuohoojan työtä. Ja nyt on tässä yhteistyökuvioita lähdetty tekemään ja vähän laajennetaan enemmän tuonne ilmanvaihtopuolelle, eli pystytään tuommoisia isompiakin teollisuuskiinteistöjä sitten puhdistaa ja säätää ja mittaa. Ja uskon, että tämä meidän ala olisi erittäin mielenkiintoinen. Tähän meidän alaan niin paljon liittyy uskomuksia, että nuohooja tuo onnea ja ynnä muuta. Ja ehkä vähän semmoista tarunhohtoisuuttakin nuohooja silinterihatussansa tuo ja se olisi varmaan ihan mielenkiintoista katsojien seurata, että mitä se nuohooja tekee ja minkälaista on nuohooja yrittäjän arki. Ja olisin kyllä valmis kertomaan hyvinkin rehellisesti TV-ruuduissa, että minkälaista se nuohooja yrittäjän arki on ja jakamaan tietoa siitä katsojille. Että erittäin mielelläni lähtisin mukaan tähän sarjaan. Moikka!